valtuuston puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja lehterin väki. Moni on varmaan ollut tänään jo tosi iloissa katsellut ympärillä, että ei valtuutettu Seppälää näy tänään ja ääntä ei kuulu, mutta nyt tulee valitettava pettymys kaikille. Olen läsnä näin videon välityksellä. Tarkastuslautakunnan virallinen puheenjohtaja Pekka Korpivaara on ollut tarkastuskertomusta tehdessä jäävi syystä, että on itse osallistunut viime vuonna vielä hallituksen työskentelyyn ja siitä syystä vetovastuu tämän vuoden tarkastuskertomuksesta on ollut minulla. Ja koska elämä vie mielenkiintoisiin paikkoihin, niin sillä hetkellä kun videoa näytetään, niin olen itse Bilbaossa Semrin kokouksessa edustamassa Suomen kuntia. Teillä on kaikille jaettu kokouskutsun yhteydessä tarkastuskertomus tai arviointikertomus vuodelta 2017. Toivon, että jokainen on tutustunut siihen huolella. Ja varsinkin uudet valtuutetut, että olette sisäistänyt sen, mikä tarkastuskertomus tai arviointikertomus on ja mikä tarkastuslautakunnan rooli on. Nämä jutut, mitä tänne, tai asiat, mitä on kirjattu, niin niihin toivotaan vakavaa suhtautumista. Keskeisiä huomioita arvioinnista voisi aloittaa varhaiskasvatuksen osalta ja siellä päällimmäisenä huolena on se, että tarvittaisiin tulevaisuudelle selkeää suunnitelmaa. Kaupungissa varhaiskasvatus on sisällöllisesti laadukasta, mutta henkilöstö kokee kovaa kiirettä ja sitä kautta on pelko toiminnan haavoittuvuudesta ja heikentyvästä työhyvinvoinnista. Päiväkotien korkea käyttöaste ja osittain epäkäytännölliset ja toimintaan huonosti sopivat tilat asettaa kovia haasteita toiminnalle. Kasvavaan tarpeeseen on vastattu yksityisen päivähoidon palvelusetelillä. Tarkastuslautakunta ehdottaa selvitystä nykytilasta sekä kokonaisvaltaista pitkän tähtäimen suunnitelmaa, miten varhaiskasvatusta jatkossa halutaan tässä kaupungissa hoitaa. Varhaiskasvatuksesta on pitkä pätkä ja siellä on lisää havaintoja. Tutustukaa niihin huolella. Seuraavaksi voitaisiin mennä kotihoitoon. Sitä on kehitetty kaupungissa asiakaslähtöisemmäksi ja asiakastyytyväisyyttä ja palvelun saatavuutta on kehitetty hyvälle tasolle. Meillä Kouvolassa palveluiden käyttö on kuitenkin alhaisempaa, mutta kustannukset korkeammat kuin muussa maassa keskimäärin. Henkilöstön työtyytyväisyys on monilta osin heikko ja sairastavuus korkea. Se johtuu raskaasta työstä, se johtuu vaikeista työolosuhteista ja se johtuu osittain myös siitä, että ei välttämättä ole paras mahdollinen laitteisto ja välineistö käytettävissä. Me tarkastuslautakuntana ollaan huolissaan, miten kotihoito kykenee palveluiden tuottavuuden kasvattamiseen koetun henkilöstövajeen
ja kiireen keskellä. Sitten hankinnat on sellainen juttu, mistä ollaan puhuttu paljon poliittisessa päätöksenteossa, ja siitä on nyt pätkiä tai hyvä pätkä tässä arviointikertomuksessa. Onnistuneet hankinnat kehittää kaupungin elinvoimaa. Lautakunta on päätynyt suosittelemaan muun muassa hankintojen keskittämistä, menettelytapojen yhdenmukaistamista, osto-osaamisen vahvistamista, oman paikkakunnan tuotannon hyödyntämistä sekä työllisyysvelvoitteen ja ympäristö- ja sosiaalisten näkökulmien käyttöä. Ja kun suositellaan hankintojen keskittämistä, niin ei missään nimessä tarkoiteta, että pitäisi ostaa vain yhdeltä isolta tuottajalta tai palveluntarjoajalta, vaan niin, että se hankintaosaaminen ja hankintojen tekeminen keskitettäisiin. Sitä kautta saataisiin se paras mahdollinen osaaminen ja hyöty kaikista niistä hankinnoista, mitä kaupunki tekee. Taloudesta ja elinvoimasta voidaan lähteä purkamaan sitä niin, että kaupungin taloudellinen tilanne on kohtuullinen. Ei voi huutaa hurraata, mutta ei tarvi vaipua ihan niihin syvimpiin synkkiin vesiinkään. Talous kaupungissa on myös aiempaa terveemmällä pohjalla. Haasteita meille tuo merkittävä väestön väheneminen ja toisaalta myös väestön ikärakenne. Nämä kaksi asiaa tulee suoraan näkymään seuraavien vuosien veroissa ja valtionosuuksissa. Nämä kaksi asiaa on myös sellaisia, mihin toivotaan tiukkaa otetta ja pohdintaa, että miten esimerkiksi väestön väheneminen saadaan käännettyä väestön kasvuun. Sitten päästään tähän mielenkiintoiseen asiaan, joka koskettaa myös monta teitä, jotka oikeastaan kaikkia teitä, jotka valtuustossa tällä hetkellä istutte ja kuuntelette tätä mielenkiintoista monologia, eli mennään päätöksentekoon ja sitovuustasoihin. Tarkastuslautakunta on jo monina aiempina vuosina esittänyt talousarvion tai ehdottanut talousarvion sitovuustasojen muutosta. Nyt meillä on se taso niin korkealla, että käytännössä valtuustolla ei ole minkäänlaista mahdollisuuksia tai minkälaista mahdollisuutta ohjata toimintoja. Se johtuu siitä, että meidän talousarviot on hyvin yleispiirteisiä. Tästäkin on käyty vuosia jo keskusteluja ja nyt olisi aika kääntää uusi lehti myös tässä asiassa ja siirtyä aikaa, jossa sitovuustaso olisi lautakuntataso. Mitä tulee itse tarkastuslautakunnan työhön ja tarkastuslautakunnan työn kehittämiseen, niin lautakunnan uutena tehtävänä on tuloksellisuus ja tarkoituksenmukaisuusarviointi, joka edellyttää tarkastuslautakunnan ja ulkoisen tarkastuksen itsenäistä toimivasta johdosta riippumatonta roolia sekä arvioinnin ja arviointimenetelmien kehittämistä. Tämä on nyt sellainen juttu, mitä pitää jatkossa myös huolella pohtia
että miten meillä tarkastus ja tarkastuslautakunta kaupungissa toteutetaan, organisoidaan ja resurssoidaan. On kuitenkin niin, että tarkastuslautakunta on lakisääteinen ja sen toiminta erittäin tärkeää sille, että me voidaan pitää kaupungin päätöksenteko kuosissa ja vähän kannustaa ja toisaalta myös oikoa päättäjiä ja viranhaltijoita. Mutta oikeastaan näillä sanoin päästän teidät keskustelemaan arviointikertomuksesta. Toivon, että se herättää paljon puheenvuoroja, paljon pohdintaa ja ehkä jopa muutaman uuden ajatuksen siitä, miten jatkossa asioiden suhteen toimitaan. Ei muuta kuin antoisaa kokousiltaa ja sanoisiko näin ennakoivasti kaupungin talolta terveisiä, vaikka tällä hetkellä olenkin Bilbaossa. Kiitos.